Kumpi on tärkeämpää, yhdessä onnistuminen vai yksin onnistuminen? Eikö yksin onnistuminen vai yhdessä tekeminen? Kyllähän totta kai se yksin onnistuminenkin älä valehtele, omaa asiaa. Älä valehtele, se on yhdessä tekeminen. Ei siis totta kai sä ajat omaakin asiaa, siinä sun pitää jatkuvasti pitää huoli siitä omasta tuloksesta ja haluu tehdä itse hyvän tuloksen ja asettaa itselleen niitä tavoitteita, mutta kyllä se on se yhdessä onnistuminen on, se on loppujen lopuksi. Se on se yhdessä onnistuminen, vaikka sitä kuinka vääntelee ja kääntelee. Vaikka oma tulos on myös yhtä lailla tärkeä, mutta... Mun työssä kaikkein parasta on meidän tiimi, jos me joskus vaihdan tästä Security Expertin positiosta muuhun positioon, niin mua oikeasti eniten harmittaa se, että mä joutuisin luopumaan omasta tämän hetken tiimistä. Kyllä, tiimikaverit on ihan läheisiä kavereita. Jos sulla on joku päivä vähän huono hetki, niin kyllä ne tiimikaverit nostaa aina sieltä pinnalle. Mä en varmaan kertaakaan ollut tämmöisessä työpaikassa, missä kyseltäisiin näin usein, että miten sulla menee ja että se aidosti kiinnostaa muita. Että ei pelkästään työn kannalta, vaan ihan ylipäätään, että mitä kuuluu ja miten menee. Vaikka duunia niin kuin pääsääntöisesti tehdään niin kuin aika yksin, niin sitä pystyy sitten myös tarvittaessa myös porukassa tekemään. Siitä päivästä tulee niin kuin vaihteleva ja siitä tulee niin kuin mieluisa niin kuin sitä kautta. Esimerkiksi asennuksilla, vaikka ei välttämättä tarvitsisi apua, mutta on kiva käydä tekemässä yhdessä. Siinä se varmaan näkyy, miksi täällä on hyvä meininki. Et ihan mielellään, vaikka ei välttämättä hyödy siitä mitään, että sä meet auttaa toista. On kiva viettää kuitenkin aikaa yhdessä, että menee semmoiseksi ehkä henkiseksi tueksi sinne. Mä suosittelisin Security Expertin duunia. Tässä on hyvä palkka, ihan hyvät edut, todella hyvä firma, todella mukava jengi, jonka kanssa tehdä tätä työtä. Eikö tosiaan aika lailla ollut jo ne kaikki, mitä kukaan haluaisi?